Vuosittain Suomessa palaa noin 1500 roska-astiaa, jätekatosta ja varastorakennusta. Helppo ja turvallinen ratkaisu yllättävien palojen varalta on uusi Peltafire-automaattisammutin. Se soveltuu hyvin varastoon ja jätekatokseen. Automaattisammutin toimii tulipalojen ennaltaehkäisyssä esimerkiksi ilkivallalle alttiissa paikassa, kuten jätekatoksessa. Automaattisammutin reagoi lämpöön ja hidastaa tulipalon etenemistä. Sammutin on varustettu lämpöampullilla, joka reagoi 68 tai 93 asteessa laukaisemalla automaattisesti jauhesammuttimen. Toiminta-aika tulipalon alkamisen jälkeen on noin 1–2 minuuttia. Automaattisammuttimen suutin levittää sammutusaineen kohteeseen hidastaen palon leviämistä tai tukahduttaen liekit. Tehokas sammuttimen suojaama ala on noin 10 neliömetriä. Peltafire-automaattisammutin on helppo asentaa eikä vesiyhteyttä tarvita. Automaattisammutin toimii myös varastojen ja asuintalojen yläpohjan suojauksessa. Lisätiedot ja myynti. Peltako Oy www.peltako.com. Myynti myös verkkokaupasta www.peltakoshop.com.